Mä olen Jaana Koski Kuntekilta ja olen puutarhurina täällä nyt ollut reilut 20 vuotta. Kesäaikana hoidan puistoja, viheralueita, leikkipaikkoja. Nyt olen tekemässä jouluvaloja tänne kaupungille. Talvella olen auraamassa Pyöräkorma ja Villellä pyöräteitä, kevyen liikenteen väyliä. Koska olen ollut kauan, niin olen päässyt tekemään hyvin monenlaisia töitä, mikä on rikkaus tässä firmassa. Olen tehnyt sidontatöitä muun muassa konserttisalin aikanaan, kasvihuonehommia, kesäkukkien viljelyä. Olen ollut istuttamassa puita ja pensaita. Olen ollut rakentamassa leikkipaikkoja, kokoamassa leikkivälineitä. Tässä näkee kättensä jäljet niin itse kuin kaupunkilaisetkin. Meillä on hyvä yhteisö. Meillä on ollut hyviä jouluja, kesäjuhlia. Kuntekin työpaikkana on hyvin monipuolinen. Täällä pääsee tekemään monenlaisia töitä. Täällä on mahdollista käydä työn ohessa, esimerkiksi kouluttautua, päästä kursseille. Täällä on hyvät työkaverit, meillä on hyvä työsuojelu, hyvät työvaatteet ja työvälineet tehdä työtämme.